tervehdys. Tällä viikolla keskiviikkona tuli kuluneeksi tasan puoli vuotta Venäjän rikollisesta hyökkäyksestä Ukrainaa ja rauhaa vastaan. Ja keskiviikkona oli myös Ukrainan itsenäisyyspäivä. Muistetaan perusasia. Venäjä on rikkonut kaikkia mahdollisia solmimiaan kansainvälisiä sopimuksia alkaen YK:n peruskirjasta, Euroopan turvallisuus- ja yhteistyökokouksen päätösasiakirjasta, Budapestin pöytäkirjasta ja niin edelleen hyökkäämällä Ukrainaa vastaan. Kaikkien näiden kansainvälisten rauhaa vahvistavien kansainvälisten sopimusten perustarkoitus on se, että rauhaa ylläpidetään siten, että kansainvälisesti vahvistettuja rajoja ei voida väkivalloin lähteä muuttamaan. Ja tätä perusperiaatetta vastaan Venäjä on rikkonut. Sen lisäksi Venäjä päivittäin tekee sotarikoksia pommittamalla siviilikohteita. Sen lisäksi Venäjä varastaa Ukrainasta viljaa, kodinkoneita ja kaikkea muutakin mahdollista. Tämä on perusasia ja tätä perusasiaa ei pidä unohtaa. Kun näin on, on käsittämätöntä, että Suomessakin esiintyy mielipiteitä, joissa Venäjän toimintaa perustellaan ja puolustellaan. Ensinnäkin sanotaan, että no mutta Amerikka, miettikää Kuuban kriisiä, miettikää USA-hyökkäystä Irakiin. Kyllä, Amerikka on tehnyt paljon pahaa, mutta se ei mitenkään perustele oikeuta, puolustele sitä, mitä Venäjä tällä hetkellä tekee Ukrainassa. Toiseksi väitetään, että Ukraina ja ennen kaikkea NATO-näkymä muodosti uhan Venäjän turvallisuudelle. Aivan kuin Ukraina tai NATO olisi muka ollut hyökkäämässä Venäjän kimppuun. Aivan järjetön väite. Kolmanneksi saatetaan sanoa, että Itä-Ukrainassa ukrainalaiset ja Ukraina toteutti venäjänkielisiin kohdistuvaa kansanmurhaa. Mikään ei tätä osoita. Päinvastoin, kun nämä vapauttajat, venäläiset sotilaat ovat sinne saapuneet, ihmiset ovat osoittaneet, että he eivät kaipaa mitään vapauttajia Venäjältä. No neljänneksi voidaan sanoa, että koko Ukraina on keinotekoinen valtio, bolsevikkien vahinko, ja nyt on aika korjata tämä tilanne. Yhtä hyvin voitaisiin sanoa, että silloin Venäjän heikkouden aikana 1917 lopulla Suomikin bolsevikkien vahingon vuoksi, Leninin tunnustuksen vuoksi, sai vapauden, jonka suomalaiset tietysti itse taistelivat itselleen. Ja jos hyväksytään se, että Ukraina Venäjän heikkouden aikana 90-luvun alussa pääsi vapaaksi ja se pitää ottaa takaisin, niin miksei sitten hyväksytä sitä, että Suomi 100 vuotta sitten Venäjän silloisen heikkouden aikana pääsi vapaaksi ja Suomikin pitäisi ottaa takaisin. Summa summarum. Olit miten kova kommunisti tahansa, joka äidin maidossasi olet imennyt Amerikka-vastaisuuden, NATO-vastaisuuden, länsivastaisuuden. Tai olet miten kova fasistisen Putinin äärioikeistolainen ihailija tahansa, niin sille mitä Venäjä tekee Ukrainassa ja hyökkäykselle Ukrainan kimppuun ei ole olemassa mitään puolustettavaa argumenttia, ei mitään järkevää selitystä tai puolustusta, jonka ihmiset voisivat oikeasti hyväksyä. Ja on todella tärkeää, että Venäjä ei saavuta päämääriään Ukrainassa, koska se olisi vakava uhka kaikille Euroopan maille, koko Euroopan rauhalle. Kokoomuksen kesäkokouksessa esitimme, että Suomeen olisi hyvä saada jotakin Naton pysyvää toimintaa, esimerkiksi arktisen alueen osaamiskeskus. Ideana tietysti olisi se, että Suomi ei olisi vain joku etäinen jäsen tuolla pohjoisessa, vaan että Nato ja keskeiset Natomaat olisi vahvasti sitoutuneet Suomeen ja Suomen puolustamiseen tarvittaessa. Tämä Mykkäsen ehdotus sai vasemmistoliiton Li Anderssonin sanomaan, että ei, meille NATO on puolustuksellinen ratkaisu. No mitä Li ja muut vassarit luulee, että NATO on meille muille?
totta kai se on puolustuksellinen ratkaisu. Ei kai me nyt haluta tänne jotain Naton pysyviä toimintoja sen vuoksi, että sieltä varauduttaisiin ja valmistauduttaisiin hyökkäämään Venäjän kimppuun. Aivan järjetön oli toi Vassareiden lausunto. Toinen kesäkokousaihe on ollut tämä hoitajamitoitus, ja hallituspuolueet ovat kypsymässä siihen, että sitä lykätään. Ei se ole kaikkein oleellisinta nyt hallituksessa, vaan oleellisinta on se, että jos ja kun hallituspuolueet päätyvät lykkäämään hoitajamitoitusta ensi huhtikuusta eteenpäin, niin mitä hallitus nyt, siis nyt jo päättää tehdä, jotta sitten lykkäyksen jälkeen olisi realistista päästä siihen hoitajamitoitukseen. Tämä on se oleellinen kysymys nyt, eikä vaan, että lykätään ja jätetään seuraavalle hallitukselle kaikki murheet. Tänä päivänä kaikki mediat puhuvat pääministeri Sanna Marinin juhlimisesta. Miksi ei laatumedia BNTV tai laatupuolue Kokoomus? No, me emme halua antaa vettä myllyyn niille Marinin fanaattisimmille kannattajille, jotka väittävät, että koko kohussa on kyse poliittisesta ajojahdista tai poliittisesta noitavainosta. Me puhumme mieluummin pääministeri Sanna Marinin johtaman vasemmistohallituksen tekemisistä tai tekemättä jättämisistä. Esimerkiksi siitä, miksi ei ole tehty enemmän työllisyyden ja talouskasvun eteen, tai siitä, miksi tällainen hillitön velkaantuminen tällä vaalikaudella. Puhumme mieluummin tästä kuin pääministerin vapaa-ajasta. Moi!